Tästä nelosen uutisen hyvää iltaa. Afrikan unioni on päättänyt aloittaa poikkeuksellisen massiivisen miesjahdin. 5000 sotilasta etsii Ugandaa terrorisoinutta Joseph Konia Idahosta. Patsikuvat siirtyvät pian kuvaamasta poliisilaitoksille digitaalisesti. Moottoripyöräilijät ilmestyivät katukuvaan koleaa kevätsäätä uhaten. Koko maassa saadaan läpipäitä sateita, mutta vain öisin. Aloitetaan lähetys ulkomaan aiheella. Afrikan unioni on päättänyt aloittaa poikkeuksellisen massiivisen miesjahdin. Se lähettää tuhansia miehiä